Eli moi kaikki ihmiset, jotka siellä ruudun takana tätä videota nyt katsoo. Eli 5 päivää sitten mä tein videon, jossa mä pyysin teitä kaikkia laittamaan sen videon kommentteihin biisiehdotuksia. Sillä nämä biisit tulee 100 tilaajan spesiaaliin. Ja tässä 100 tilaajan spesiaalissa mä koitan laulaa niitä teidän biisejä. Ja nyt niitä biisejä tuli ihan sairaasti, tai mun mielestä tuli, niin mä en voinut valita kaikkia biisejä. Mutta tämä ei tietenkään tarkoita sitä, että teidän ehdotus olisi ollut huono, koska kaikki biisit oli ihan sairaan ihania ja arvostan sitä, että te kommentoitte. Eli näistä biiseistä mä tuun laulaa jostain säkeistöstä sanoja tai kertosäkeistön, mutta niin, että sen biisin tunnistaa. Ja toivottavasti te ymmärrätte, että mulla ei ole tässä hommassa mikkiä, koska ei ole varaa, niin tää saattaa kuulostaa vähän erilaiselta, mitä oikeassa elämässä, mutta katsotaan nyt, mitä tästä tulee, joten aloitetaan. Don't let them see what goes down in the kitchen. Places, places, gather your places. Throw on a dress and put on your doll faces. Everyone thinks that we're perfect. Please don't let them look through the curtains. Picture, picture, smile for the picture. Pose with your brother, won't you be a good sister? Everyone thinks that we're perfect. Please don't let them look through the curtains. Oh, there goes. I said too much, it overflowed. Why do I always spill? I feel it coming out my throat. Guess I better wash my mouth out with soap. Oh God, I wish I never spoke. No, I gotta wash my mouth out with soap. Kun sä kävelet sun uuden kaa, kaikki kääntyy katsomaan. Se tyttö vois olla mun kaksoisolento. Sä oot söpö, mut mulla ei oo aikaa mennä sunkaan leffaan tai Jeesusta karkkia. Sä oot söpö, tanssit ilman paitaa ja mä vaan toivon, et pääset naimisiin. If this night is not forever, at least we are together. I know I'm not alone. I know I'm not alone. Anywhere, whenever, apart we're still together. I know I'm not alone. I know I'm not alone. Varoitus, en osaa laulaa hula hulaa, mutta mä yritin ja joo, tää kuulostaa ihan kauhealta. Joo. Sulanteet pyörii hula hula, hula hula, johipai susta. Sula sula, sula sula, jalanteet iskee hula hula, hula hula. Ja rinnastaan valkeaa, kun me kaadutaan. It's my party and I cry if I want to, cry if I want to, cry, cry, cry. I cry until the candles burn down this place. I cry until my pity party's in flames. Joo, siinä oli kaikki biisit ja sori, jos mä kuulostin ihan kamalalta, koska mä todella yritin. Uskokaa, mä yritin kuvaa näitä joitain klippejä monta kertaa. Mutta joo, tää oli tää spesiaali. Kiitos vielä 100 tilaajasta ja kommentoikaa ihmeessä, mikä oli teidän lempibiisi näistä. Kiitos, että katsoit ja hei hei!